Ja täällä ollaan Idols-koelaulujen jonossa, jossa näyttää olevan satapäin innokkaita Idols-osakilpailun osallistujia. Mistä sinulla lähti ajatus liikkeelle osallistua tähän laulantaan? No kaverittakaan nähtiin mainos, niin päätettiin siitä, että lähdetään sitä. Niin ainut, joka uskolti, oli loppujen lopuksi minä. Oliko tässä jonkinnäköistä vedonlyöntejäkin mukana? Ei semmosia onneksi. No miten tuo laulaminen, onko se sinulle ennestään hyvin tuttua? Onhan sitä jonkun kerta tullut lauleltua. Ihanko vakavissaan olet tähän kisaan lähdössä? No totta kai. No mikä tässä Idolsissa kiinnostaa? No haluan katsoa miten pitkällä itsellä taidot riittää. Ja... Niin tässä on edessä mahdollisesti kovinkin pitkä ilta. Arveltiin tuolla sisällä, että 5-6 menee ennen kuin viimeisetkin ovat saaneet laulaa. Miten olet varustautunut tähän mahdollisesti kovinkin pitkään päivään? Juomista ja syömistä mukaan, niin eiköhän se siitä. Täältä löytyy sitten sisarukset, jotka ovat yksissä tuumin osallistumassa. Mistäs kautta te olette tulleet? Ihan tästä Joensuusta. Mikä teidät sai lähtemään mukaan tähän kilpailuun? No, sisko innosti eniten, että ajatteli häneen tukeen eka olla, mutta sai yli puhuttua laulamaankin. Minkälaista laulukokemusta teillä on noin aiemmin? Laulutunteja on pari vuotta takana joskus teini-iässä ja sitten karaokeissa tulee käyttöä aika paljon. No joko on sitten biisit valittu ja miten ne eroavat toisistaan? No, biisit on valittu, että englanninkielistä lähdetään vetämään, vaan saa nähdä miten mennäänkö sanat ihan sekaisin vai? Minkälainen biisi sinulla? Mulla on englanniksi ja suomeksi yhdet molemmat, että tarkkaan harkittuja molemmat. Niin, ihan vakavissaan olette sitten mukaan lähteneet, että minkälaisia unelmia tähän Idols-kilpailuun teidän kohdallanne liittyy? No, kokemuksen osalta ihan lähin tähän, että sen näkee sitten. Niin, en tiedä, mitä tuo tullessaan sen näkee tämän päivän jälkeen. Sinä olitte toista kertaa mukana Idols-karsinnoissa. Mikä tässä Idolsissa kiehtoo? Tämä vaan on semmoinen jännittävä, kiva hetki. Ja toivottavasti niin kun jatkoon päästessä sitten ovia avautus ja näin. Minkälaista laulukokemusta sinulla on? Laulanuhan olen siitä lähtien, kun olen ollut ihan tosi pikkunen kersa ja olen laulutunneilla nyt käynyt ja tällä lailla ja olen konserteissa ihan koulusta lähtien niin laulanut. Ja. Esiintymiskokemusta siis löytyy, mutta miten jännittävänä näet tämän tuomareiden edessä laulamisen? Jännittävänä, koska eilen illalla vasta päätin, että olen tulossa. No mikä laulu tänään kuullaan sinulta? Annika Eklundin Sinussa on jotain.